Yhdellä toisella nenäkin ja toinen lähtee mukaan. Me lähdetään tokaan ehtimästä poikuetta sieltä, mitä me silloin aloituspäivänä löydettiin. Niin lähdetään kahtelemaan, nyt on pari päivää vettä satanut, niin on saanut myös siinä vähän rauhoittua, kun en ole käynyt häirittämässä. Katsotaan, se oli se koppelokin siellä, niin katsotaan, sillä olisi poikku siellä. Niin etittää myös sekin siellä samalla. Eti itse ihan niin kuin me löydettiin sitä, mutta mennään kahtelemaan, jos me löydettäisiin uudestaan. Ja jospa ne ei olisi hirveästi arkiintunut, niin saataisiin tätä uudestaan haukkuun ne teeret sieltä. Niin. Ja tällä kertaa ei ammuta ohi. Kyllä me nyt me ei ammuta ohi. Niin. Lähdetään sinne päin. Niin. Ahtelemaan, löydettäisiin tuota linnut. Muistahan tää paikka. Ja samat kotkotit pistetään kenttään tällä kertaa. Ja näitä vielä tuli. Märkä on mehtä, kun se on työtänyt 2 päivää vettä. Tänään pitäisi olla jonkunnäköinen sauko tästä vesisatteesta täällä päin. Mä mietin myös, että ensi viikolla voisin iltavuoro luultavastikin ensi viikolla, niin suunnitella sitä, että nyt kun vähän viileämpiä aamuja, että suunnitella sitä tuonne suolle tai happaukille istuskelemaan, jos lentelisi teeriä. Ja luultavasti vieläkin on, kun tämä video tulloo, niin aikaa osallistua arvata. No ehkä, katsotaan. Mulla on vielä tässä eka 1 video tullut ennen tätä, niin katsotaan, jos on siihen mennessä tullut tuotilla. Mutta jos ei oo, niin vielä saattaa olla aikaa osallistua arvontaan, mikä löytyy täältä. Käytkään osallistumassa, niin voitte ottaa sen lisävalopaneeli. Mehto lähti tuosta. En uskaltanut ampua, en tehnyt missä koiraa. Tämän jälkeen se varmaan haisteli tässä. Aikku, niin ihan ukkomehto on. Tästä se lähti. Tästä vähän vettä satanut, kun kunnon virtaukset on metässä. Tästä pitäisi meillä yli päästä. Tästä ehkä päästä. On nyt aika pehmeät vaan nämä reunat. Jopa melko tarvikasti vettä. Tärkehän se oli sekin lailla. Tulin tähän tien nytten. Mietin, suunnittelin, että miten mä nyt lähden kertomaan seuraavasti. Se tiku työnti tuonne toiselle puolelle jo niinku, ennen kuin niinku kerkisin minnekin lähtemään ja pitkälle mennyt. Nyt on 2,5 metriä päästä. Katsottanut, minkä jäniksen perään se lähti. En sitä tiedä, vaikka se löytää linnut nyt sieltä. On tähän juosta. Ja seurataan tilannetta ja mietitään, minne lähdetään seuraavaksi. Nyt haukahtelua tuolla. On tuollaisia lintuja vaan hirviöksiä. Lähdetään kahtomaan, on tihjä haukku. Sieltä tuli 1 teeri, näytösti poikateeriltä meni tuolla. Mä kaatamaan sinne puihin, jäikö sinne lissä? Siinä oli toinen. 2 teertä siellä oli haukussa siinä. En ole sitä enempää, en ole ennäkään nähnyt nyt. Lähettä nyt se 1 perän, mikä meni tänne. Vai että kun se löytäisi ne puusto ja jäisi haukkumaan. Saattaa olla, että se jäikin haukkumaan niitä, mutta sitten se pitää palata ja haastelemaan, miten jälkeen, mistä ne lähti.
unohtaa kokonaan, että se on lasketun siihen puuhun. On se hankala. Tässä räpytteli joku lintu. En tiedä lähtikö se, ei se minusta lähtenyt. Siellä se on. Kyllä vähän kauempana mitä on. Ei mennyt. Mietin ajoiko se tikuu tuolta niitä, kun yhtäkkiä pörähtiin. Mietin, nousiko se puuhun vaan lentikö se tuolta jostain, se laskeutui tuon puuhun. No nyt ne on ainakin tuolla tien toisella puolella, että mennään kierrettä takaisin. Katsotaan, jos on tähän jorralta jäänyt se yksin. Kierrettäisiin se toinen puoli takaisin. Osuukohan tuu? Mitä lähti se tee? Sano vaikka asuun. Onko se siinä? Olihan se siinä! Hyvä! Hyvä! No niin, eläviä. Olihan. Yes! Osuu siihen. Kyllä mä kahta nyt osuu. Voi saakeli. Hyvä! Löysit! Hyvä! Kyllä nyt kahta nyt mahtaa löytää. Naarasta ja se on. Yes. Ei ollut koiralle, mutta ja se nyt niin on justi. Hyvä. Hyvä, niin. Hieno homma tikulla. Anna olla. Ja nyt tähän sulle palaakinta siitä. Niin. Saattiko teeri? Näin luulit, että tämänkin päivän meni räiskimiseksi, vaan ei mennyt ihan. Kyllä tässä muutama panos meni. No niin. Siellä on se toinen teeri sitten siellä jossa. Veikkasin, että tien toisella puolella. Se rupesi sitä puita haastamaan. Eikö se on se suolisin? Ei oteta suoli. Sä pierreskelet autossa, jos mä annan, niin ei kyllä. Tiku. Sä luulet, että mulla on kädessä. Ei ollut kuin samma. No niin. Viihän pois, että etsi sieltä, niin. Ei ollut kuin samma. Eikö ollut suoli? No niin. Tulehän niin jatke. Autollekin. Kylläpä se on niin hyvin koluttu tuon alue nyt, että ei sillä kyllä ainakaan isompaa poikua, että on voinut jäädä huomaamatta. Niin. Mulla aika loppu sen pimeennykin kohta tämä ilta, kun se on jo 7. Onko se ylikin 7 kello? Täältä on tikuu pyyttiin ja mennä se nyt menikin. Ja kotiin. Suunnittelemaan ensi viikkoa, missä soitimella aamulla. Sielläkin oli hirvike. Mutta joo, saatkin panteerin. Sehän on onnistunut reissu silloin. Eikä siinä, kun nähdään seuraavan videon parissa. Luultavasti ensi viikkoa.